Tässä työssä tehdään kalsiumkarbidista. Tehdään asetyleeni. Eli kalsiumkarbidi on ton näköistä ainetta. Sitten laitetaan siihen muutama tippa vettä. Alkaa sihisemään. Tuo syntyvä aine on asetyleeni. Asetyleeni C2H2 palaa. Siinä tulee tuommoista kalsium hydroksidia tuonne upokkaaseen ja tietenkin kun tuo asetyleeni palaa, niin tulee hiilidioksidia ja hiiltä, vettä. Ja täällä nyt näkyy sitten tuommoisia hiilihiukkasia tällä huoneessa leijumassa. Se